Moro taas kaikille katsojille, se on Jere täällä ja tervetuloa katsomaan Tampereen Tappara vastaan Kuopion Kalpa. Ja eiköhän mennä, eli tämä on rankkarikisa ja pitkästä aikaa on tullut taas tehtyä tämmöstä. Ja jos saadaan tähän 10 tykkäystä, mä tulen tekemään ehdottomasti lisää. Eli painakaa sitä tykkäysnappia vaikka nyt. Tai sitten vasta videon jälkeen, jos ette ole varmoja, että onko tämä hyvä video. Mutta minä voin luvata, että tästä tulee hyvä video. Ja eiköhän mennä. Ja ensimmäisenä aloittaa Kuopion Kalpa. Ja nyt sieltä lähtee hyökkäys. Ei mennyt. Kova oli hyökkäys. Rystylä yritti pistää sitä alakulmaan, mutta ei mene. Ja sieltä Nurmi ei pääse viimeistelemään kunnolla sitä vetoa, koska maalivahti hyvin häiritsi. Ja sieltä tulee kova laukaus, mutta Patjala torjuu Lassila. Ja sieltä Järvinen menettää kiekon, mutta ottaa se uudestaan haltuun, mutta ei saa sitä viimeistelyä aikaiseksi kunnolla. Ja nyt sieltä tulee hyvin kaukaa hyökkäys. Ui ui ui. Vähän kömpelöä oli hyökkäys. Ja nyt Lajunen tulee sieltä nopeasti, mutta Kalpa pitää pystyssä vielä kerrankin. Ja nyt sieltä tulee hyökkäys, yrittää työntää kiekon maaliin, mutta se ei mene. Ja nyt sieltä tulee kova hyökkäys, ui, tolpan kautta, todella hienon näköinen. Siitä vetää noin, ja siitä harhauttaa, ei vedäkään rystyllä, ja se menee tolpan kautta maaliin. Nyt sieltä hyökkäys tulee vastaan ja Tappara voittaa ensimmäisen ottelun ja mennään pelaamaan vielä toinen ottelu ja katsotaan, tasoittaako Kalpa vai voittaako Tappara. Ja sieltä tuli ensimmäinen hyökkäys, mutta se ei onnistu. Nurmi vähän huonosti on mennyt ja nytkin meni vähän huonosti. Siitä vähän liian kauas pitää kiekkoa, tai anteeksi, liian kauan. Ja mitä tämä on? Aivan outo ja ihmeellinen maali. Ja siitä yrittää Järvinen iskeä maaliin, mutta ei valitettavasti mene. Rissanen hyökkää hienosti, mutta ei saa sitä laitettua, koska se osuu patjoihin. Ja nyt Lajunen kovalla hyökkäyksellä tulee, mutta vetää tolppaan. Mitä ihmettä tämä on? Ja nyt sieltä tulee veto, mutta se pomppii yli. Ja nyt sieltä tulee harhautusta, ei vetänyt lämärillä. Ja siitä yrittää vielä laittaa, mutta ei mene. Hän osuu suoraan maalivahtiin. Jokinen vetää siitä. Oi, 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 oi. Ei tullut maalia. Nytten Tapparalla on ainoa tilanne ratkaista. Ei. Se menee valitettavasti ohi. Elikkä nyt on tasoissa molemmat 1-1. Ja nyt katsotaan tämän pelin ratkaisija. Siitä lähtee Kalpa kovalla hyökkäyksellä, mutta ei tule maalia. Nurmi numero 17. Ei saa edelleenkään maalia. Mitä tämä on? Nyt olisi aikaa Tapparalle vetää maali, mutta katsotaan Kalpa. Minne se meni? Pomppasko se mailan kautta tai jotenkin? Järvinen tulee siitä. Oi, oi, oi. Hienosti kyllä menee. Siitä menee hyvin kauas tuonne sivuun ja siitä rystyllä. Ja vielä katsoo kameraan päin, että tässä minä olen. Ja siitä hyökkäys tulee vastaan, mutta ei saa sitä kunnolla työnnettyä maaliin. Ja nyt siitä Lajunen yrittää hyökätä, mutta ei saa sitä vielä viimeistelemään, että olisi 2-0 tilanne rankkariskabassa. Ja nytten, ui, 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 melkein meni jalkojen välistä, mutta onneksi maalivahti laittaa vielä räpylän siihen eteen. Ja siitä Tappara ratkaisee pelin. Tappara voitti 2-1. Kiitos kaikille, jotka katsoivat tätä videota. Oli ilo mieli tehdä tätä videota. Tämmönen video oli tällä kertaa, eli tykkää, jos pidit. Tämmönen video tällä kertaa. Oikein paljon kiitoksia, että katsoit. Se on minun puolesta. Morjens!